Yeah. Meikä tuli tänne pistää kyllä sitten murhate. Hei Nimo, sä et ole mikään vitu hukkavee. Joo, oli siihen pakko sanoa heti. Joo, ja nyt te laitetaan tänne kyllä taso eri. Eli meillä on kyllä sellainen tasoero, että tollanen satanavammainen kloppi täällä sekoo. Ja meikä tuli näyttää mitä oikein taidot. Vastas mulla on vittu anoreksia klinikan mainos. Joo, et sä mitä muuta ole, meikä bustaa komet. Ja lähde vaikka sossuun lutkassa, käyt vittu maatilal possujunas. Joo, siellä vittu painat niitä, sen takia meikä heittää mikis aina lisää. Jos tarvit mätles kyllä aika lisää, taikka meikä vasta aikaa lisää. Joo, siinä oli sulle sitä homonyymi, niin kun sä teet siellä ylilaudalla. Mä pidän tätä mätleä hyvin hauskana, mä tuun sun yliloukkaamaan. Joo, ja sä oot helvetin huono, mut annetaan nytten kyllä jonellekin vuoro. Yeah. Sun pitäis ottaa pois rasvaa ja saada lihaa luihin. Miks sä tulit bändleen, pärsit jos menis syömiskilpailuihin? Siellä pystyis paremmin pärjää, jone heittää tästä pellestyis salestii läppää. Tätä ei tarvii ikin mikin suusii. Ekaa kertaa suosittele jollekin pirikuuriin. Sitä menen kyl sit suosittaa, kyl sä tiedät et sun aivot ovat pelkkää muovii. Vaan jone heittää sentittää sit suorilta. Todellakin vittu patan, sä täl vittu luotiin saat. Eli jone tästä ryntää jo sisäkin, sun nimi on Ärkä, mut etten sä nähny rynnäkkökivääriin. Mut sarjatulta jone tulee ampumaan, voi tätä vittu rassukaan, ei pysty kantaa vastuuta. Ei siis kyl pysty kantaa, elämä on kyl paskaa jos joutuu asuu Vantaan. Jone voittas on kyl varmaa, vaan mitä yleisö, et me ei kuuluta samaa sarjaa! Yo. Sä tässä battlessä kyllä vittu flippaat. Tuu meet tohon pöydälle makaan, niin mä sitten sniffaan sut. Jos mä tarvin jotain pirikuuri, mitä sä mikis luulit? Meikä heittää mikis taaskin, vastas mulla on joku vitun tiivitaavi. Ja nyt te näyttää miten Jone täällä voitettiin. Joo, sä oot yks niistä muovipilleistä, mitä pikaruokka ravintoloista poistettiin. Joo, sä oot yksi niistä, meikä heittää nytkin lisää. Joo, sä pärjää mitenkään, tollanen otana vammainen kloppi on vaan mikis lipevä. Joo, sä niinkin pysty mennä naisiin iskemään. Ellet sä eka vittu nyöly naamas kirveellä. Silloinkin siitä tuli sitten kyllä kauniimpia. On jopa anorektikolla isompi hauiski. Joo, joten meikäs ristiin naulitsi. Joo, suoraan tässä lavalla heti, mulla on paremmat setit. Joten tollanen kaveri saleva levin, brä. Yes, Jone tulee setiin tässä laittaa lisää. Mä oon laiha, mut sun sanat ei paina mitään. Mut meikäl vitusti vaan painaa, sen takia jatko paikkaa. Vaan Jone tulee raita, tuva tämän raiska. Ihan vitu helpolla ja sen takia kun se yrittää koko ajan pysyy temmossa. Kyllä mäkin nopealla tavalla pystyn vaan täällä vaan sitten tavuttaa. Oikeesti sut vaan pitää vittu opettaa avustaa. Sen takia Jone tulee savustaa. Mä en todellakaan tiedä mitä tän pää sisällä asustaa. Eli vittu, mitä on sun pään sisäs, en mä ainakaan siellä jumalauta nää mitään. Ei siis kyllä vittu tapahtuukaan, jos sä luulet et sä voitat, sä näet vaan pahaa unta. Eli ei tyy tapahtuu siis koskaan, jona vaan tassa tostaa, toi jäpä pelkkää roskaa. Eli servaa tämä rado aina, sun vittu kotipaikka, se on vaan kaatopaikka. Ei se ihan vittu koditon kaveri, ja jona vaan piitti päällä täällä holtiton saletti. Mä olin jo parempi ja jengi kyllä sen sit hippaa. Jäpä ei pysty edes freestyleen kunnoks pittaa. Kuka vaan ikinä, minkä sä tulet tosta vaan klippaa. Sä vedät laineja lyriikkaa.